Niin kattokaas, kylläpä se on säätä taas paiskattu säällä tänä päivänä. Lunta tulee niin, että aika tulee lunta, että lähtee. Nyt sitä meinaa tulla sisällekin, kun avaa parvekkeen ikkuna, niin meinaa lunta tulla. Pörskäyttää sisälle tota lunta jo. Kylläpä se on paiskattu säällä taas tälle päivälle. Meinaa tulla sisään toi. Meinaa lumi tulla sisään, kun on paiskattu säällä saa. Kyllä. Joo, onpas taas säätä ja niin. Tossa mä oon just miettinyt sitä, että silloin kun viime vuonna ennen paljon ennen pääsiäistä, kun meikäläinen lopetti oluet ja oluen juonnin, niin kyllä mä tiesin jo silloin, kun mä lopetan oluen juonnin, niin tiesin, että se on monelle fanille niin kova pala, että ne ei pysty sitä sulattaa, eikä ne ole tähän päiväänkään asti pystynyt sitä sulattaa, että meikäläinen lopettaa viinan juonnin ja rupeaa pyöräileen ja laihduttaa. Se on monelle niin kova pala, että sitä ei moni tajua, ei pysty sulattaa. Vielä tähänkään päivään asti ei ole pystytty sitä sulattaa. Kun siihen itse ei pysty, niin sitten kun joku sen tekee ja vielä näyttävästi, ja näyttää sen, ja sen, kun sen on videolla sanottu ja näyttäytty videolla, niin se on niin kova pala, että sitä vaan hattua pitää tietyt henkilöt nostaa hattua, mutta ne ei vaan, jotkut vaan sitä ihmettelee, että miten se on mahdollista. Että kun se korkki pistetään kiinni, niin se laitetaan visusti kiinni. Näin. Tämmönen tapaus, nyt se on sanottu se, mitä oli mikä mun pitikin sanoa jo kauan aikaa sitten, että se on niin iso pala muille, että sitä on vaikea lähteä purtaan. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää päivänjatkoa teille kaikille, jos ei ne omat vieläkään riitä tähän päivään asti, niin menkää eteenpäin. Nyt ei varmaan pysty pitämään lippua korkealla, kun ei se varmaan pysy näin tällaisena säällä lippu korkealla. Mutta en tiedä, pysyisikö tanko liukkaanakaan tällä säällä. Mutta ei muuta kuin näihin Lindströmmäisiin tunnelmiin, Lindströmmiin pihvit siellä pyörii tulemaan vaan, mutta ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille tähän päivään asti. Koittakaa ulkoilla ja pyöräillä tässä säässä.